No niin, tervetuloa taas tänne Sipan jätkän päälle. Nyt oltaas täällä hallilla ja nyt onkaan tässä kulunut reilu kuukausi siitä, kun edellisen kerran täällä oli. Ja täällä on Petri vähän tehnyt näitä hommia eteenpäin. Eli se on ottanut nuo takarenkaat pois ja vaihtanut ne vanhat Hiihtoliiton hyväksymät kumit tommosiin uusiin Tojoihin. Samanlaiset Advan Neova. Missähän vitussa se lukee se mallikaan nyt? AD08R tuolla noin, eli uudet tuommoiset paikalleen, kun vanhat oli ihan sliksit, en olisi saanut edes leimasta läpi tää autoa, niin minä sen paikalle pitäisi vielä räjäyttää loppuun paikalleen. No, ja sitten täällä on myös tätä konetta värkätty. Tuossa aikaisemmin tuo Immunokan tuo ajoitus oli pikkusen väärin. Puhuin sen jossakin vanhalla videolla, että pitäisi milli auki olla YKK:ssa tuo nokka, mutta eihän se sillä lailla mennyt, vaan vahingossa pisti 0,1 milliä auki ja saattoi vähän aiheuttaa häiriöitä ongelmia tuohon moottoriin, niin se laitettiin kohdalle. Ja samalla kun tuo oli auki, niin tuosta meikäläisen E3 saattoi lipsahtaa tuo S52 imunokkakin tonne paikalleen, niin sekin on nyt siinä, kun tuo auto on niin ihan hetken liikenteessä, niin saa nyt tuo nokka mennä tuohon noin. Ja saattaa ihan samalla selvitä se, minkä takia se moottorikin rämisi ja välillä puttu tehoa, niin se oli yksi puola ihan kokonaan irti, että se oli vaan parin kertaa verran enää paikallaan siellä ja se heilu aivovaltoon mennään. Niin. Jospa se oli se räminä ja tehojen katoamisongelma siitäkin, että se puoli ei ollut enää ollenkaan paikallaan. Niin saa nähdä. Täällä kannattaa vaikka vakionokot paikalle ja kokeilla mitä se pelaa. Joo, semmoista niin tässä on tapahtunut, niin kato pitää tuo venäkauppa lyödä takaisin kiinni. Niin ja onhan se tuommoistakin on tapahtunut, eli tuo Petri myös tämä taupapit kaikki käytti täältä pois ja laittoi siihen uudet tommoset lämpökääret, mitkä näyttää paljon siistimmältä mitä siinä oli aikaisemmin, niin senkin verran niin Petri tällä tehnyt vaan. Ei nyt pitää sitä venäkauppa tuohon paikalleen ja jatkaa sitä kautta ihmettelyä tälle autolle. Mitä? Joo, ota hetki. Ja noin siinä alkaa olla kaikki paikallaan. Tähän väliin olisi sitten hyvä ottaa sana koneen huohotuksesta, kun se muokkasin valmiiksi seuraavaksi. Niin on tapa menneisyyden Pasin selittää, miten tässä oli huohotus aiemmin. No niin, ja sitten ennen kuin katsotaan tuon Imusarja paikalle vielä sanaa tässä huohotuksesta, kun aika moni on kysynyt, että miten nämä huohotukset on meillä toteutettu, niin mulla on tänne hyvinkin yksinkertainen systeemi, eli tuolla on tuo vakiohuohotuspaikka tässä venttiilikopassa, mulla menee vaan tonne sinikulin letku tonne pakoputkeen ja silloin sinne Vibrantin, mikä E-Scavenger, bla bla bla, joku semmonen pakoputkeen tulee vaan semmonen patentti, millä pitäisi alipaine saada tonne Imusarjaan ja sitä kautta se huohottaa. Että se on kyllä ihan ok pelannut, mulla ei sen puolelle, että ei ole sen puolesta ollut mitään ongelmia, mutta on pari miinusta, että se kärryää ihan huolella, kun täältä tosiaan tulee niin suoraan öljyä tuonne kainahan sitä tulee pari miinusta siinä kumminkin on, mutta koska tähän aina huoltuksen mukaan tulee pikkusen öljyhuuri, jos on muuta, niin tuonne pakoputkiin ne tahtoo vähän kärryä tästä, kun tosiaan kun mä kävelen viinalla, niin sitä tulee myös viinahuruja huoltuksen mukana, niin nekin kärryää pahalle tuossa, että ne kärrypuoli on tässä vähän miinusta ja sitten tosiaan tuo vähän sylkee öljyä pikkusen roiskunut tuonne takapuskurin huoltojen takia, kun se tulee täältä näin, niin tähän voisi pistää semmoisen perinteisen kätskänin väliin, eli niissähän monesti tulee tämä letku sisään venttiilikopasta, että on ilmaa sinne pikkusuodatin, niin pistämään tämä letku menemään tuonne noin, niin se saisi kerättää, mutta mä sitä kätskänistä en itse tykkää sen takia, kun sitä saa olla tyhjentelemään sitä, vaikka tässä viinavehtikässä sitä kylmäkäytöksen jälkeen, että viina tulee kappaleesta olla tosi tihiää tyhjentävässä, niin mä en itse sitä sen takia niin välitä. Mä olin nyt tässä näin korjatakseni vähän näitä kärryongelmia pistämässä tämmösen, tai ainakin öljyä ei menisi tonne pakoputkeen, niin tämä M52 oman separaattorin tuohon väliin, mutta sitten totesin, että mä oon näköjään leikannut tuosta Imusarjan alta sitä rautakiinnikkeestä paikat täältä pois, niin en ruveta patentoimaan. On tää muutenkin aika tänne iso kötöstys, että pitää korvata tämä tuolla
Niin pitää tämä korjata vaikka tuolla E39 M5 paljon kompaktimmalla separaattorilla, mikä toimii samalla lailla kuin tämä näin, mutta se on vaan paljon pienempiä. Se voi vaikka pistää tähän letkuun tähän roikkumaan ja se tulee tuohon letkuun väliin ja sitten se tulee vielä, se erottaa öljyä siitä huoltoilmasta ja se menee tuonne öljypohjaan. Ja sitten kun tosiaan tämä on M50-koneen öljypohja, niin siinä ei ole semmoista öljytikkoa, missä on tuolle öljynpallulle sitä huoltimenta paikka, niin minäpä näytän sitten. Niin sen ongelman korjatakseni mä vaan tähän M50 öljytikkuun hitsasin tuossa letkunipaan, että mä saan se öljyn valumaan koneeseen takaisin, mitä se erottaa tuosta. Niin. Mutta tosiaan mulla ei vielä ole separaattori, niin mä vaan tuluppaan tämän lähennen tässä väliaikaisesti. Ja olisi sitä helppo myöhemmin kesällä mun pistää, koska mä mahun imusarjaa irrottamatta niin käyttöön tänne alle ja virittelemään sen paikalleen, niin mä saan sen pistettyä sitten myöhemmin. Niin pistän tämä vaan nyt tämmöisenään paikalleen tuonne noin. Ja se myöhemmin on sitten nytten, ja kuten kuvasta näkyy, tuo E39 M5 separaattori on aika paljon pienempi mitä tuo M52-versio. Pistin tosiaan tuon paikalleen ja lisäksi muuten vielä huohotuksen pakoputkesta turbon imupuolelle tähän malliin. No niin, ja tämmönen tämä huohotus on sitten valaaminen, eli tuolta tosiaan venttiilikopasta tulee huohotus tonne M5-separaattorille tuolta. Siellä menee letku tänne öljytikkuun, minkä näette sen paikan. Ja sitten tuolta separaattorilta tämä letku sitten jatkaa eteenpäin, jos se tarkentaa. Noin. Separaattorilta letku jatkaa eteenpäin tuonne turpolle päin. Ja tämä on nyt vähän hänen väliaikainen viritelmä tosiaan, kun ei oikeanlaista letkua löytynyt, mutta se nyt vesi menee tuonne. Ja jos sieltä näkee yhtään, niin tuonne turboimupuolelle tuonne alle menee tuo huohotinletku. No on suljettu systeemi ja suljettu systeemi, että ei pitäisi kärrytä ja ei tarvitse huolta eikä mitään, niin tässä on oikein tuommoinen systeemi, niin katsotaan miten tuommoinen pelaa nyt tässä kesäaikana. Huohotuksen virittelyn jälkeen konehuone onkin valmis ja on aika tehdä auton sähköt kondikseen ja nostaa auton nosturille sen jälkeen. No niin, sielläpä nyt auto eilisen elitä nosturilta näyttää olevaa. Sieltä on pakoputki irrotettu, kun piti se oli tästä taka-akselin ajituksen kohdalta, niin se roikkuu ihan liikaa tuosta kohdalta. Siinä oli joku vähän huomaisen muotoinen mulla se putki, ja se oli liian alhaalla, niin mä sen korjasin, niin se joku nyt 3 senttiä ylemmäksi tulee tuosta, no niin jospa se ei nyt raavi maata siitä. Ja tosiaan vaihelaatikko on sitten kans irti, sieltä sai sen vaihelaatikon korvaton korjattua, että semmonen tilanne tässä eilisen jäljiltä, että lähdetään sitten vielä kohan ne vaihelaatikon ja ne saa pistettyä, niin se taka-akselin pompotuksen ehkäisemiseksi, niin nämä iskarit vielä vaihtaa toisenlaisiin. Ja semmonen tässä on tilanne, että eiliseltä nyt ei tullut hirviästi otettua mitään videota, koska pääasiassa noita johtoja ihmetteli siitä, niin sitä ei oikein saa nyt minkäännäköistä mielenkiintoista tehtyä. Niin, ei siitä sen enempää, että sieltähän löytyi kaikkea semmoista niinku selvisi, miksi tuo akku tästä tyhjenee, kun olin kytkenyt tuo vanhan flektin, niin se rele, minkä mä olin takana, se relekanta olikin väärällä, niin se oli tuo ohjaus ja se ohjautuu virrannasta toisinpäin, niin se rele oli käytännössä koko ajan päällä siinä, koska sinne ohjattuun nastaan tuli koko ajan +12, mutta sitten Kelalle ei pitäisi tulla, mutta nyt sinne Kelalle tuli koko ajan nasta, koska olin ristissä, niin semmoista, että kaikkia vinejä vikoja sitä löytyi ja muuta, että jospa nyt nuo sähköt pelaa oikein tässä näin. Niin. Ja siinäpä se on nyt se vaihelaatikon korjattu korvake, eli tuo noin, niin oli tämä tästä näin napsahtanut irti. Mä itse asiassa jo silloin, kun mä saavuin tämän vaihelaatikon, oli kuljetuksessa lähtenyt irti ja silloin korjattiin, vaan sitten kun tosiaan se juminen kartanin takia, että mä vispasin, niin saatana sitten tämä laatikko, niin se katkesi uudestaan. Niin itse uudestaan, jospa se nyt siinä pysyy, kun se vaan kartaani on sentään niin kunnossa siinä, niin jospa se olisi nyt ok. Niin se on siinä sitten tosiaan, tuossa on tuo pakoputki. Se on mulla tänne suhteellisen suora siinä ja se koittaa nuolla sitä auton pohjaa oikein kunnolla, niin tuommoinen näyttää mulle on pikku mokaa tuossa akselialituksessa, niin mä nyt sen pätkän korvasin tuommoisella ja vähän ei nyt viimeisen päälle tullut, kun äkkiä vaan sutasin sen pätkän siihen, mutta eiköhän se saa tuolla hitsaskonella nuo reijät umpeen tuosta noin. Semmoista niin pitäisi tälle seuraavaksi tehdä.
Ja kun taas hypätään ajassa reilusti eteenpäin, on putkisto ja laatikko löytäneet tiensä takaisin autoon. Sitten vielä ne iskarit. Joo, ja se tosiaan se takapää pompottamisen ehkäisemiseksi mulla on tämmöiset Gatsi-iskarit täällä. Ne on ihan perus E30 tarkoitetut normi jäykkyyssäilytät iskarit. Mä oon vähän sellaiset vanha-aikaiset, nämä ei ois kaasuiskarit, nämä on tosiaan niinku pohjaiset tällä näin, mutta tosiaan mä olisin kaikkea muuta paitsi sitä iskareita kokeilu väsätä siihen peräpomppimiseen ja se ei oo sitä kummentanut, että periaatteessa mitä enemmän pitoja, niin sitä pahemmin se pomppi se perä ja ei tosiaan Mikko auto, niin nyt kokeillaan sitten erilaisia iskaria ja mä nimenomaan mä pystyn tilauksessa kustomoimaan, että minkälaisesti nämä simmataan nämä iskarit, niin mä nyt tosiaan sanon, että mä pistää että semmonen drag race käyttöön simmaus ja pistin tietoja sun muuta autosta, niin ne pitäisi olla niinku siihen tehty ja täällä on dokumentitkin miten ne on mitattanut iskarit sun muuta. Mä en edes väitä ymmärtäväni mitä tuossa tapahtuu, mutta siis mä toivon, että ne olisi niinku ok siihen ja pelais näillä näitä. Ne oli siinä mielessä tosi edulliset, että ne oli mitähän nämä on vähän reilu 100 pari suurin piirtein, että aika hirveän kalliit ja ei kallis kokkeilu ainakaan. Että saa nähdä, pistää paikalle ja kokeilla niin kummeneeko tuo ollenkaan. Ja ainakin Petrillähän on tämmöiset Gatsin toki customit, koska se E34 akseli, mutta silloin tuommoiset sillä paikalla ja sillä ei pompattu olla pereä, että siinä mielessä niin ihan positiivista. Mut joo, etteköhän te tiedä miten iskarit vaihtuu, niin lasketaanpa auto takas pyörilleen. Älä mun pultteja puottele itse asiassa mun rengas. Laittaa momenttiin. Joo, käsijarru onko pois? En tiedä. Taitaa olla päällä. Tai ei. Donkki perään. Joo. Miten se tuolla teki? Joo, ja siinä kävi nyt niin, että pidemmillä iskareilla mun ylileveät vanteet otti kiinni jousilautasiin rungossa, eikä perä päässyt laskemaan alas. No, vähän rälläkkää kun käytti, niin pääsi ihmettelemään auton käyntiä uudella moottorin ohjauksella. No niin, sitä on nyt vähän säädelty tuossa noin ja näyttää käyvän jotenkuten ja pystyy ihan normaali kurjuusluvattia ajamaan ja ei keitä ja siinä mielessä kaikki pelata. Eikä siinä ajetaan vaan tonne Ouluun seuraavaksi ja sitten huomenna olisi tuo katastuksen aika, niin toivotaan, että katastuksessa kelepaa ja ei ole mitään ongelmaa, että saadaan leima tähän autoon, mutta joo, eikä siinä pistää vehkeä käyntiä. Otetaan vähän riskillä, kun ei tosiaan ole varmaan varttituntia enempää tätä autoa säätänyt, niin ajetaan riskillä tonne Ouluun, eiköhän sen verran kestä. Siinä on kumminkin, ei ole ihmeitä muuttunut tuossa moottorissa ja vanha kartat, mitä mulla oli sisässä siellä, niin eiköhän se niillä kuule tonne Ouluun asti.
No niin, ja nyt se on iskareitten laiton ja pesun jälkeen ensimmäinen 100 kilsaa ajetuksella tänne kotiin asti. Eli hyvinhän tuo kulku pelaava, en kerennyt säätää sen kuin mitä nyt kotona katsoo, että siinä on suurin piirtein säädät kohdallaan, niin ajelin sitten tänne Ouluun ja sehän pikkusen kävi laihalla, välillä oli jopa 16-17 seokset tuossa noin siinä matkan varrella, vaan ei se viinalla niin justiinsa ole se alipainealueella välillä vähän laihalla käy, niin työntelin menemään vaan, että pitää säätää tässä sitten tulevilla viikolla kohdalle. Ja oikein hyvin tunnusti kulkeva ja ei ollut ohjauksessa ollut mitään vikkaa ja huomattavasti hiljaisempi kuin bensapumput lyö. Ja moottori veti nyt paljon paremmin, kun otettiin ne nokat kohdalle ja muuta vastaavaa, niin ei sen puoleen. Pikkunen öljyä näytti pikkasen tippasevan koneesta ja oli näköjään yksi O-rengas jäänyt pois siitä, niin pitää se vielä lisätä sinne huomenna, mutta ei se nyt paljon kokeilu olisi vajonnut öljytikusta, niin olisi sitä tippastu, niin semmoista. Ja huomenna on sitten tosiaan katsastus tuolle ja toivottavasti se menee läpi, niin pääsee sitten ensi viikonloppuna vähän radalle päästelemään tuolla noin. Katsotaan miten huomenna se katsastus menee. Ja tosiaan kävin kipaisemassa parit uudet O-renkaat puuttuvan tilalle, niin ei tippase öljyä katsurin päälle, minkä jälkeen auto onkin valmista vietäväksi konttorille. No niin, ja nyt on sitten käyty leimallakin ja saatu hyväksytysti läpi, niin kun täältä näkyy, eli tuolla se lukee. Hyväksytty. No niin, eli ehkä siinä kun kovaa ajoa pitää vähän sai vähän säiltyä kohdalleen tuosta, mutta normaali ajoa, mutta tyhjäkäynti vielä ihan perseellään meinaa sammua, että sen verran säätöä, mutta jos me tässä viikon aikana saa sen verran säätöä, että tosiaan ensi viikonloppuna päästään sinne radalla ajamaan, eli ei siinä hyvin menee tähän asti ainakin. No sehän ei kauan mennyt hyvin, kun Ruuvi päätti tarttua renkaaseen jostain mistä liet tien varresta ja rengas meni ihan tussuksi. Piti tommoset komeat donitsit vaihtaa alle ja viedä rengas tarkistettavaksi ja paikattavaksi. Samalla myös etupään kulmat katsottiin kohdalleen. Ja Jesse ei ollut mennyt renkaat pilalle, niin sai paikattua, niin nyt siellä on taas tosiaan oikeat renkaat eessä alla täällä autossa, niin päästään nyt sen ratapäiville. Ja sitä ennen pitää vielä vähän säätöojoa ahia ja roittaa varmaan jatkaa siellä radallakin vähän, kun ei sitä oikein tuolla liikenteessä pysty sillä kaospuolessa polkemaan, niin jatkaa siellä. Ja tosiaan samalla vielä nuo kulmatkin sääjettiin ja siinä on nyt tähän siellä oli eessä on aurausta about 1 aste, kamperia 3 astetta ja sitten nekasteria 10 astetta per puoli ja takana aurausta about saman verran ja kamperia sitten vähemmän, että vetopitoa olisi siellä, niin semmoiset kulmat siinä on tällä hetkellä, niin eikä siinä. Nyt ajellaan ja varmaan pitää tämä video lopettaa tähän näin ja seuraava video varmasti on sieltä ratapäiviltä tästä autosta, jos se sinästi selviää ja ei mitään ongelmia ole, niin katsellaanpa sitten uudestaan.